tässä olisi nyt tämä raideri, mikä pitäisi saada tulille tällä päivänä. Se on tänne teräpestynä ja öljyttynä ajettu viime syksynä. Ja tankki on vissiin aika tyhjä, niin mitä sen kummempaa sillä ei ole tehty. Akku on ollut koko ajan sama paikallansa ja johdot kiinni ja ei ole välillä ladattu. Katsotaan, lähteekö se käyntiin. Mutta ensiksi tankataan. Koko tämän 10 litran pönttöön pitäisi mennä. Justiinpa se sinne mahtui. Jep, jep. Sisäinen leikkaa melkein toista kertaa, että ei aivan joka välissä tarvitse tankata. Nyt sitten katsotaan, lähteekö se käyntiin. Ajaa niin se. Tietysti se sammuu, kun nousua pois istuimelta. 2014 ostettu ja akku on ollut aina kiinni ja ei ole otettu talveksi pois. Täällä oli tämä vipu täällä. Tämä on veron vapautin vipu, jotta jos tätä lykkää, niin tästä pitää vetää, jotta tuo voimansiirto on pois päältä. Sen takia se ei lähtenyt menemään, kun se oli vapaa asennolla. Kokeillaanpas nyt sitten. Neljäsenttisellä etuleikkurilla silppuava terä ja sitten tuosta saa taakse puheen puhaltuksen. Nyt siihen vaihdetaan neljä suoratin. Sitten odotetaan nuo terä. Vähän sellaista muuta. Olisikohan tämä nyt käynyt tarpeeksi? Joo. Hoi, komiat oli paukut. Nyt sitten koppa auki. Tuo aina lentää sitten. Sieltäpä se Sprixbrätteni löytyy. Pitäisiköhän sitä ensiksi vähän puhaltaa tuolla ilmalla. On vähän pölyinen.
pölyissä. Noin. Tuolta näköjään löytyy toi. Kukahan tuo... Okeikahan tuo 13 millinä vaamella. Ei, tuo on pimppi, tietysti. Sillä se auki. Tällainen taskuavaine, lyhkäinen pahkon kiinto, räikkä kiintolinkki tuolta Motonetista. Maarankaan me osuvat tuonne. Se sinne suurin piirtein menee. Jaa, täällä tehdään jotakin videot. Jep. Se on hyvä, että tekee, kun se häpäjäksi tuntuu. Saa sitten siivota tuo, minkä mä oon. Mä voin näyttää. Katkaisee se mikki täältä. Mä lisään vain sen. Kerrassa oli vielä vanhat putkiteipit pois. En tiedä. Taitaa se ilman putkiteippiäkin pitää. Laitetaan sitä nyt, kun se on tullut aina niin kuin tavaksi. Tavaksi laittaa sitä. Jos me nyt sovittaisiin, että se on tullut se, mikä sieltä nyt tullut. On tosiaan kätevä tämä tuota. Kiintoavainsa on aina taskus, kun 13 on niin yleinen juttu. No. Tämä on kyllä joku 12 tai joku muu vastaava. Kyllä se nyt menee tällä. Pitää ottaa tuo suoratin pois, mutta pitää hakea matalampi. Tuo äskeinen ei millään mahtunut tuonne alle, mutta tuo menee. Lähteekö käsi? Ei tainnut lähteä käsi. Oikeaoppisesti. Se on tiukasti. No, älä mene sinne. Pieni suoratie tiukasti kiinni. Mulla on se ollut kauan se polkupyörän ketjumallin suoratin avaa, mutta ei sekään joka paikassa ole hyvä.
suoratin lujasti, niin se vetää sen linttaa. Joo, se tuolla pakis vielä, mutta pääsääntöisesti nyt käytän tätä, mikä tässä nyt on. Ei sitä tarvitse kyllä nuoluja sitten laittaa, mitä se nyt oli. Täältä kaivellaan uusi suoratin sinne. Voidetta tää tiivisteisi. Noin. Nyt sitten tuo se kiinni. Polttoaine suoratin vaihdettiin viime vuonna. En tullut sitä hankkineeksi. Ilmasuoratin kyllä vaihdetaan. Tämä voi taas vähän putsata tuota. Lähtee periaatteessa tästä vain nyppäämällä. Ei ollut paha tuo vanha ilmansuputsarikaan. Mutta vaihdetaan nyt se uuteen. Uusi on tällainen, meillä on tällainen superluon esiputsari. Se sinne vielä saisi menemään. Olisi hyvä. Noin. Nyt se on siinä. Taitaa olla aika tivis, kun nuo ahdisti. Sitten. Ne pitää olla noin, kun sen pitää. Siis noin. Noin ja sitten. Noin. Se on siinä. Eli ja sinne oikeastaan voitaan ne joka aataa. Taisi olla, että tämä menee melkein kaikki. Pikkusen pitää illitä kaatovauhtia, kun meinaa tulla yli. Tääkään sen antaa vähän laskia. Ja me mennään katselemaan sille sytytystulpalle sopivaa avainta. Tuolta löytyy tulppa. Tämän tulpan, minkä mä otin pois täältä, niin mä laitan siihen ruiskuvesipumppuun. Eli se on vähän ronkelisen tulpan kanssa näköjään.
ei ensimmäisen vuoden jälkeen lähtenyt käyntiin ennen kuin siihen vaihtoi uuden. Noin. Se oli nyt siellä. Nyt sitten katsotaan, onko siellä kuinka paljon öljyä. Näyttää siltä, että on ne ylämerkis, mutta sieltä on ne suoratin vielä tyhjiä. Joo. Ja nyt pitää laittaa käyntiin. Kaikki hommat tehty, jotta pannaanpa sitten vähän käyntiin. Joo, eli nyt sitä pitää sitten katsoa, jotta kuinka paljon siellä on sitä öljyä. Seuraavaksi on sitten nuoren terien teroitus. Ne haetaan avaamit. Joo, katsotaanpas, onko teillä tarpeeksi öljyä. Ei ole nähdä tällaista mittatikusta, että mihin se oikein menee. Kyllä tämän saa kaataa kaikki sinne. Siellä on tarpeeksi. Nyt saa panna kuupan päälle. Se on vähän lainen keljuu laitettava tämä. Tämä pääsee aina niin kuin irtikin. Siinäpä se on. Sittenpä terä. Siitäpä lähti. Putsataanpa sinne. Joo, ja nyt sitten vähän teroitellaan. Jaa. Eihän mä nyt mitään teräviä vielä ole, mutta jospa sitä vielä vähän pitää. Thank you.
Kulemaasta pitäisi katsoa, onko tasapainossa. Tämä näyttää sitä täältä, pitää ottaa vähän lisää. Nyt se on tasapainossa. Täältä on mennyt toi tappi poikki. Mutta hyvinhän se on siellä pysynyt. Olisikohan tämä yhtään huono ruiskutella tuonne. Sittenpä otetaan seuraava pois. Joo, minä tämän tässä terroittelen samalla lailla. Sit on turha nyt kuvata. Ja nyt sitten pistetään ilmaa renkaisiin. Ei kyllä ole aivokaan, mitä näihin pitäisi laittaa. Jospa näihin jotakin laittaisi. Siellä on vähän yli. Jospa nuo 1,5. Niin se on ainakin enemmän, mitä siellä nyt on. Ja sitten tietysti vähän sama juttu. Puolitoista on sellainen hyvä normaali. Vähän enemmän mitä siellä nyt. Eihän tämä maailman paras leikkuri varmaankaan ole, mutta muutama asia tässä on sellaista, mikä on tosi hyvä. Ensinnäkin etuleikkuri pitää olla. Te tarvitte muuta konetta kuin tämä. Ja sitten kun on tällainen terä, minkä saa nostettua helposti huoltoasentoon, niin se on tosi hyvä. Mikä kauhean kestävä tämä ei tunnu olevan, ainakin ruostunut tuosta pohjalta, on. Ja sitten tietysti se, että kun on runko-ohjaus ja hydrostaattinen veto, niin onhan se jotakin. Tietysti sauvaa hojattu kone on aivan hyvä ja kätevä. Ja se on etuleikkuri, paitsi siinä nyt on pyörät usein siellä edes, ettei se nyt aivan ojan päälle pääse. Sitten se, jotta se pitää olla silippuava, eikä mikään keräävä tai puhaltava. Meillä on niitä ollut ihan riittävästi. Tämä ei ole kyllä kauhean hyvä silippuamaan, kun vertaa meidän tuolla Laros olevaan villahan, joka silippuaa paljon paremmin kuin tämä silloin, kun se on kunnos. Tämä 3-teräinen systeemi ei oikein ole sikäli hyvä.
Ja katsotaanpa kuinka tästä saadaan niin kuin ala työasentoon. Elikkä työasentoon tuohon saadaan muistaakseni tästä tämä. Käännetään näin. Hops. Sitten pitää tämä remmi. Niin tietysti tässä vaiheessa tämä pitää lykätä tänne taakse. Ja sitä muista, kun se on ollut koko talven. Sitten täältä tämä remmi pistetään tänne. Olikaan se nyt, että se pitää olla alhaalla tämä terä, niin se menee helpommin. Joo, nyt se on. Nyt menee tällä. Sitten katsotaan, että se on siellä kunnolla. Sitten laitetaan tuonne noin ja kun se remmi on tuossa, niin tämä pitää vielä saada tuonne tuota koukkuun. Kuinka sinne nousikaan? Noin. Sitten tuosta. Elikkä nyt se on siellä, tuolla puuttuu vielä se muovisuoja. Mennäänpä tekemään vielä pari juttua. Terä ylhä. Sitten täällä muistaakseni johonakin vielä yksi nippa. Minäpäin se nyt oli se nippa. Tuolla on vissiin nippa. Tuolla oli tosiaan yksi rasvanippa, se pitää vielä puidella. Noin. Sitten jatketaan matkaa.
Niin, nyt se on täydellinen. Voi taas kokeilla. Ottaa ensi tyyppi. No niin. Eli tällainen video sitten tällä kertaa. Se on moi!